kato kun eilen mömmötettiin kato ja oli vettä siellä. Eli aamulla sanonut, että vittu vettä on. Millain vittu kun laitoin täällä alarivit täytteen, kun aloin ylhäältä täyttää sitä. Se oli saatana ihan täynnä vettä täältä alhaalta. Ihan vettä täynnä. Kun ne purskas sieltä alhaalta, kato kaikki vetet pois ja mömmöt pois. Vittu ei se siitä paremmin. Nyt se ymmärsi saatana itse tehdä mitään. Se hakkas eilen ne pois, että kun on alarivit. Se on ihan sairasta tuo touhu. Se on 10 kertaa nyt tätä samaa kulmaa koitettu tuossa noin. Se on ihan saatana vettä täynnä tuolta pakkasia. Ei se niin paremmin. Kyllä se tuot pystyy mömmöttää, jos ei ikään mene mömmi, minkä menee. Kato! Siellä tulee vähän lujaa hei! Mä rupes nyt. Mä tulen siis tunnin päästä, mutta nää vaan lopauksena. Joo. Se onkin jytille, saatana mun äijät on tää istua. Se on jonkun ottas saatana istua. Se on jonkun ottas saatana äällä. Koska nää vedettiin niin kaikki? Tunti sit saatiin, noin puoli tuntia sit saatiin valmiiksi. Tai ruokatuntiin mennessähän noi oli, mitkä possattelee nyt. Niin. Nää on vasta joskus illalla kaupassa. Et koko riviä tehnytkin tuonne asti. Se piti jättää tossa 15. Mihin oikeesti? Se mikä on huitos alhaalta ketin ja se eikä näihin. Osui! Osu saatana! Mä oon väsy. Näihin. Osui! Osu saatana! Älä mene kattoo edes siihen. Kuvasiks? Kuvasi. Oma kuolema. Kuolema. Sä oot hullu, sä oot